Milloinkohan ne tulevat? Niinpä. Minä odotan jo ensimmäistä työpäivääni. Minäkin. Koputtakaahan nyt jo. Ketäköhän siellä koputtaa? Menen katsomaan. Sisään? Minä täällä tuon lapseni. Ja minä. Ai, iskä, sä kaadoit mut. Tukaahan sisälle. Menen tuonne. Joko taas? Ketä siellä tällä kertaa tulee? Tulkaahan sisään. Tuletteko perässäni? Joo. Entäs muut? Ai. Vaikka äiti. Tule sinä kanssa, tai... Ups, eikö siis moikka siskot? Käyn sanomassa. Periaatteessa tekin voisitte, te aikuiset, lähteä. Äiti, älä mene. Meidän on pakko. Heippa! Menkään tuonne riviin. Mat, mene sinä avaamaan. Tulkaa sisään vaan. Candy, Sandy ja Mia eivät tule tänään päiväkotiin. Okei, harmillainen juttu. He lähtivät reissulle viikoksi Italiaan. Okei. Vastaa hänelle, että okei, harmi etteivät pääse. Ja pistä myös hyvää matkaa. Okei. Elikkäs nyt sitten sanomme henkilökunnan. Minun nimeni on Melissa. Minun nimeni on Nadia. Minun nimeni on Matt. Ja minä olen Alex. Okei. Esitelkääpäs te itsenne. Mä olen Sara. Mä oon Roope. Mä oon Roosalinda. Mä oon Sini. Appelsiini. Lina. Mä oon Pink. Mä oon Juho. Ja mä oon Jere. Menkäähän leikkimään. Aikuisilla on vähän asioita. Nadia tulee vahtimaan teitä. Jouduks mä menee yksi vahtimeita? Kyllä Alexkin voi tulla. Käykö se sinulle, Alex? Joo. Leikkikäähän rauhassa. Mitä ihmettä Rosalindalle on tapahtunut? Väsyttääkö sinua? Minulla on paha olo. Tule Nadia tänne. No. Kaikki on hyvä. Hei. Hei. Uak. Hyi! Pidä se äkkiä pois! Äkkiä kaikki pois, ettei tartu oksennustautiin. Uak! Hyi. Mulla on paha olo. Nadia, käy sanomassa Melissalle. Nopeasti nyt. Melissa, nopeasti, tule lasten leikkihuoneeseen. Joo, odota, minä olen vielä vanha nainen. En ehdi noin lujaa. Miksi kaikki töllää mua? Ei saa tulla, voi tarttua paha tauti. Päästä meidät nyt. Ei saa tulla. Päästäkää heidät, he ovat sankareita.
Mitä asiaa oli? Katso. Mulla on paha olo. Tulehan kanssani. Odota siinä. Alex, hae nopeasti lasten rattaat. Joo, kyllä. Nopeasti lasten rattaat. Kiitos. Nostetaanhan tämä. Auta minua, Alex. Minä autan. Noin. Odota hetki. Nadia, odota siellä. Minä tuon lasten rattaat. Joo. Mat? Mitä kulta? Kuppi sinulle. Mitä kulta? Jos tulee Soita tuon Rosalindan äitille. Kyllä. Oletko nähnyt puhelinta Melissa? Melissa? Mitä? Niin ootko sä nähnyt sitä puhelinta? En mä nähnyt. Hei, katso sieltä tietokoneen vierestä. Kyllä. Päivää. Päivää. Mitä asiaa? Tuolla Rosalindalle tuli paha olo ja hän oksisi, joten hän tarvitsisi ehkä tulla hakemaan. Okei, mä tuun hakemaan tosi pian. Joo, muut lapset voivat vielä olla täällä. Joo. Oho, hän tuli nopeasti. Päivää. Päivää. Mä tulin niin nopeasti. Mitä mun pikku Rosalindalla on käynyt? Äiti. Äiti. Lähdetäänpäs kotiin. Tulen tänne. Me lähdemme nyt. Kyllä. Heippa. Heippa. Häipyikö se? No hei. Tuolla on vielä toi oksennus. Uak. No kyllä mä sen siitä siivoan. No niin, leikkikää taas rauhassa. Mikä nyt on? Ei oo vaan mitään tekemistä. Mua unettaa. Muokin. Tulkaas kaikki. Mennään nukkumaan. Tai siis menkää. No niin. Pärjäilkää. Ja hyvää yötä kaikille. Mennäänkö leikkihuoneeseen juttelemaan? Joo, mennään vain. Riittikö kaikille perit? Joo, riitti todella hyvin. Te olette hoitanut hyvin hommanne. 10 pistettä ja papukaijamerkki. Saatte vielä palkkaa tästä. Niin olettekin. Saatte tänään vähän dippää. Oi kiitos, sä olette hyvin kilttejä. Saisitte vielä enemmän plussaa, jos siivoisitte. Tämän sekasotkon. Okei. Tule, Melissa. Mennään katsomaan ruokaa. Kyllä. Mitä? Eihän täällä ole kaikille ruokaa. Ei olekaan. Ja ihan varmasti laitettiin aamulla kaikille ruokaa. Niin laitettiinkin. Tämähän on ihan sekasotku koko pöytä. Niin on. Mitä täällä on tapahtunut? Joo. On hirveää. Hei, mä käyn laittaa koneelle jotain. Mä käyn tilaa lisää ruokaa. Joo. Hei, tuu kattoo. Tää
on ihan tyhjä. Niin mitä? Eikö se ole edes pöydän alla? Nostetaan. Ei ole mitään. Ei mitään. En saa nyt yhtään nostettua edes pöytään. Entäs rattaat? Me heitettiin ne tuohon. No. Sieltä oli se simuki. Oli se vain ottanut vettä. Käydään sanomaan hevosille. Joo. Jo väksään tukkaa, vaatteiden valinnassa soijaa pukkaa. Otako paitaa farkkuun vai raitaa? Toisaalta Pemmikin vetää ilman paitaa. Ja mikä ilme, oisko duckface? No ehkä kuulihymy on se peruskeissi. Etukamera ei todella... Wow. Joo, mahtavaa tytöt ja pojat. No, kiitos. No, ja pakettikin on kauniisti Suomen lipun päällä. Kiitos. Tässä kyllä meni aika kauan. Käyn herättämässä lapset. Ensin meidän täytyy kertoa teille yksi juttu. Mikä?